Monessa paikassa ollaan pohdittu erottautumista. Kerron tässä 5 vinkkiä, ihan kettinkiä. Vinkki 1. Kirjoita ensin erottautumistapa lauseeksi paperille. Ei ole ihan helppo tehtävä. Vinkki 2. Tsekkaa adjektiivi ansa. Jos erottautuminen perustuu adjektiiveihin, astuit ansaan. Poista adjektiivit lauseesta ja katso, mitä jäi jäljelle. Onko kilpailijoilla ihan sama? Jos on, et erottaudu, sorri. Vinkki 3. Erottautuminen lähtee segmenteistä. Samat segmentit kuin kilpailijoilla johtaa samoihin tarpeisiin ja samoihin ratkaisuihin. Määrittele segmentit uudella tavalla, löydät sitä kautta täsmätilanteita, joissa voit erottautua. Vinkki 4. Segmentin hoitomalli. Poista asiakkaan tilanteen huolia hoitomallilla ja tietenkin tuotteella. Listaa tarkasti huolet ja luo niille ratkaisut. Vinkki 5 on inhimillinen tekijä. Miten aidosti välitetään ihmisestä, ollaan asiakkaan rinnalla? Se on oman videon arvoinen. Palaan siihen seuraavaksi.